No niin, nyt tehdään pieni empiirinen tutkimus tuosta Sovekin hala-anturista, joka on tuon näköinen. No, se on tuossa pöytään ruuvattu kiinni. Sitten tuossa on tuo pyörivä levy. Ja tuossa on tuo elektroniikkayksikkö, mikä ei ole siihen nyt kytketty, vaan siinä on vaan tuo volttimittari. Tai nyt oikeastaan tutkitaan, että onko siinä niin kuin yhteyttä. Eli se on kärkitieto päällä. Noin. Kun siellä on metalli välissä, niin siellä ei ole silloin yhteyttä. Sitten kun otetaan metalli pois, niin tulee kontakti. Ja taas kun metalli paikalleen, niin ei ole yhteyttä. Ja sitten taas kun otetaan tämä pois, niin sitten jatkuva yhteys päällä. Eli silloin niin kytketty tuon punainen plussaan, sitten musta miinukseen. Ja sitten tuosta vihreästä johdosta, niin siitä tulee sitten signaali. Noin. Toimii kuin junan vessa.